Tervetuloa mukaan katsomaan ja kuulemaan hölmöläisakkojen talvitarinaa Hauholta. Tässä tarinassa esiintyy kolme hölmöläisakkaa. Elma, Alma ja Selma. Elma nauttii aamukahvinsa aina puuronkera. Alma taas ryystää kahvinsa tassilta sokeripalan läpi, kuten ennen vanhaan oli tapana. Selmankin aamu alkaa kunnon kupilla kuumaa kahvia. Vähän poikkeuksellisesti Selma ripottelee kahvin sekaan suolaa. Mutta nytpä on käynyt niin, että hölmölästä on kerta kaikkiaan suola lopussa. Akat siinä sitten ryhtyvät suolasirottimiaan äimistellen neuvoa pitämään. Että kuinka asia ratkaistaan? Lopulta akat yhdessä tuumin julistavat. Koska suolaa suunnattoman suurella vaivalla ja rahan menetyksellä ynnä paljon aikaa hukkaamalla on kaukaa merenrannalta kaupungista täytynyt ostaa ja tänne hevosella vedättää, niin tehtäköön nyt sillä tavalla, että me hölmöläisakat tästä lähin omine suoloinemme toimeen tulemme ja elämme. Päätetty on nyt sen tähden niin, että minkä verran itse kullakin vielä suolaa hallussansa on, se siemeneksi talteen otettakoon ja yhteiseen peltoon kylvettäköön, jotta siitä syksyllä monenkertaisen suolasadon korjata saamme. Selma muistuttaa vielä, että nämä ovat viimeiset leivätkin koko hölmölässä. Elma muistaa, että hänellä on säkki viimekesäisiä rukiinjyviä. Niistä saisi jauhoa, josta voisi leipoa lisää leipää. Jyvät tosin pitäisi ensin jauhaa jauhoksi, eli ne pitäisi viedä myllyyn. Näin päättivät akat ryhtyä ensin suolatoukoon ja sitten lähteä viemään rukiinjyvät myllyyn. Suolan kylväminen. Akat ryhtyvät heti tuumasta toimeen. Vaikka on vielä talvi, akat kaivavat suolaplantaasiaan varten kuopan. Valtavan kuopan, johon kukin omasta suola-astiastaan kylvää suolan siemeniä. Myllymatka. Elma kurkistaa ullakon käytävään. Pimeästä Elma jotenkuten hahmottaa jyväsäkin, mutta ei pimeään viitsisi lähteä kömpimään. Selma tuumii, että valoisasta huoneesta riittäisi varmasti valoa myös pimeään käytävään. Niinpä akat ryhtyvät ämpärein kauhomaan valoa pimeyteen. No nyt on valoa tarpeeksi, hihkaisee Elma ja kiipeää hakemaan jyväsäkin. Jyväsäkki olallaan, akat valjastavat kukin oman potkukelkkansa ja aloittavat pitkän matkansa kohti myllyä. Akat kiitävät pitkin Hauhon vanhaa raittia. He potkuttavat sinne ja he potkuttavat tänne.
Hauho. Mikä ihmeen hauho? Kadonnut neula. Yhtäkkiä Alma muistaa jotain ja pysähtyy. Elma ja Selmakin pyssäävät. Almalla on viime talvena myllyreissussa tullut säkkiin reikä, jota Alma korjasi parsimalla. Ja parsin neula putosi juuri tuossa kohdassa jäälle. Nyt kaikki hölmöläisakat etsivät Alman kadonnutta parsin neulaa. No eipä sitä tunnu nyt löytyvän. Akat tuumaavatkin, että neula voi olla helpompi etsiä jäältä kesällä, kun lumet ovat sulaneet. Ja matka jatkuu. Akat alkavat pohtia, etteivät taida ehtiä enää myllyyn samana päivänä. Pitäisi löytää yösiä jostain. He kurkkivat monen talon ikkunoista, mutta mikään niistä ei tunnu oikein sopivalta akoille. Mutta sinisen talon kohdalla hölmölän akat päättävät kokeilla, jospa sinne voisi päästä yöksi. Akat laittavat potkukelkat valmiiksi menosuuntaan, jotta tietävät aamulla, mihin suuntaan jatkavat matkaa. Talon ystävällinen isäntä lupaa kinakoillemme yösijan ja kutsuu heidät peremmälle tupaan. Palelevat varpaat. Yöllä Alma ei saa unta, sillä hänen peittonsa ei yllä varpaisiin asti ja niitä palelee. Hän yrittää herätellä tovereitaan, mutta Selma vain ynähtää ja kääntää kylkeä unissaan. Lopulta Alma saa kuin saakin Elman hereille. Ja tämä keksiikin heti oivan keinon, millä Alman varpaat saadaan lämpimiksi. Hädässä ystävä tunnetaan. Akat jatkavat tyytyväisinä uniaan. Mutta mitä kummaa talon isäntä puuhaa yöllä ulkona? Oi oi. Akat nukkuvat tyytyväisinä ja autuaan tietämättöminä isännän puuhista aamuun asti. Aamun tullen akat kömpivät huivajan asetellen majapaikastaan. Täynnä uutta tarmoa ja intoa he kehuvat kilvan toisiaan eilisiltaisesta nokkeluudesta laittaa kelkat valmiiksi oikeaan suuntaan, niin ei tarvitse miettiä mihin päin pitäisi lähteä. Akat nappaavat kukin kelkkansa ja jatkavat matkaansa kohti myllyä. Alma ihmettelee, että kovin on samanmoiset maisemat kuin eilenkin,
mutta pisimpänä Selma tokaisee, että niitä nyt on yhdennäköisiä paikkoja joka taipaleella. Alma väittää edelleen, että kyllä tämä on samaa tietä, mitä eilen tultiin. Mutta Elma ja Selma edelleenkin ovat sitä mieltä, etteivät akat voi olla menossa väärään suuntaan, koska laittoivat he eilen illalla kelkat valmiiksi, että osaavat aamulla jatkaa matkaa oikeaan suuntaan. No Selma sitten keksii, että asiastahan soisi ottaa selvää niin, että Hölmölän akat kiipeäisivät näkötorniin tähystämään, ovatko he oikealla tiellä. Mutta voi ihmettä, mitähän tuo merkintä tornin kupeessa tarkoittaa? Aikansa asiaa pohdittuaan akat keksivät, että torniin pitää mennä 3 kerrallaan. Alkaa kova laskutoimitus, montako heitä onkaan? Minä 1, 2. Minä 1, 2. Minä 1, 2. Ei, meitä ei ole tarpeeksi. Kuka puuttuu? Almapa sitten nokkelana keksii, että jokainen painaa nenänsä lumeen ja sitten lasketaan nenän jäljet. Siitä saataisiin selville, montako akkaa heitä on. Ja akat painavat nenänsä lumeen. Ilo onkin suuri, kun he huomaavat, että heitä tosiaan on 3 kappaletta, ja täten he voivat, kuin voivatkin, kiivetä ylös näkötorniin. Löysivätkö Hölmölän akat koskaan myllyä? Vai vieläköhän he kinaavat hauhon vanhan raitin näkötornissa? Sen saat tietää, kun käyt hauholla itse katsomassa. Sen pituinen se.